No niin, hyvää huomenta rakkaat katsojat. Tänään Raulin keittiössä Rauli opettaa kuinka käytetään mutteripannua ja kuinka keitetään mokkakahvia. Nyt kuvaaja saapuu hiukan lähemmäksi. Meillä on tässä upea espanjalainen mutteripannu. Tällä saa keitettyä sen verran kahvia, että varmasti kahvit riittää hetkeksi. Se on oikein hyvä juttu. Ja avataan ensin tää mutteripannu osiin. Tässä on just jo yksi pannullinen aamulle keitetty. Näin. Meillä on täällä pohja. Tän me annetaan olla paikallaan. Meillä on tää tyhjä. Poistaa vaan edelliset kahvit. Mutta se ei riittää. Siinä on menossa samaa ainetta kuin siellä oli. Näin. Täällä on myös edelliset kahvipurut. Täällä on edelliset kahvipurutkin, näethän. Niin nää me laitetaan biojätteeseen kanssa. Näin. Ne meni biojätteeseen. Näin. Sitten me huuhdellaan tää pohja. Huuhdellaan tää härkkö. No niin. Nyt tämä osa on puhdas. Ja tänne laitetaan sitten se mokka-kahvijauhatus. Se odotetaan tossa. Ja täällä on meillä vesisäiliö. Ja tänne me laitetaan vesi. Huuhtaistaan sekin noin. Ja täällä on tärkeä, täällä on tämmönen venttiili täällä sisällä. Tuolla näkyy toi venttiili. Tässä mallissa ei ole semmoista viivaa, eikö? Tuolla on tämmönen viiva. Niin sinne viivaan saakka, mutta tää venttiili on hyvä merkki, että veden maksimipinta on ton venttiilin alapuolella. Sinne laitetaan vettä. Kas näin. Ja nyt kun meillä on vettä siellä sisällä, niin tässä vaiheessa me voidaan laskea jo tää, minne jauhe laitetaan tänne purkkiin. Sitten tämän jälkeen meillä on Lavazza Crema Gusto laatukahvia. Mutta oleellistahan kahvin keittämisessä on tuore vesi ja se, että nämä kahvijauhatus olisi tuore. Me ei nyt ihan päästä siihen tässä, mutta tämä on tarpeeksi hyvä. Ajaa asiansa. Ja tämmöisellä mutteripannulla valmistetaan siis mokkakahvia. Nyt tuohon kuvaan vähän lähempään, niin nähdään tämä operaatio. Tänne laitetaan nämä burut, tai tämä espressojauhatus, mistä mutteripannulla tulee mokkakahvia. Ja tämä oman maun mukaan, mutta sitten tämä puristetaan tänne laariin tällä lusikalla tiukasti näin, että me saadaan siitä oikein nättiä tasainen. Eikö tullut hyvä? Okay. Näyttää hyvältä. Meillä on vettä, meillä on kahvia ja sitten tää vedetään jengoilleen kiinni. Ei saa laittaa väärille jengoille, koska se on alumiinia ja sitten se hajoaa ja sitten kukaan muu ei voi keittää enää hyvää kahvia. Napakasti pakettiin. Painetaan levy päälle ja laitetaan levy täysille. Ja tästä hetken päästä meillä on kahvia ja se keittäminen pitää lopettaa ennen kuin se lähtee puruttaa ulos, koska sitten sen jälkeen se tarkoittaa, että sinne saattaa tulla vähän puruja sinne kahviin ja sen maku ei ole enää niin täydellinen. Mutta tässä lyhyt tutoriaali, kuinka käytämme mutteripannua. Kiitos kaikille katsojille! Hei hei, nähdään taas Raulin keittiössä. Seuraavalla kerralla me varmistamme spiraalin.